Tässä K-Vlog, hyvää päivää. Nyt on marraskuu vuosi 2023 ja sehän tarkoittaa, että kohta tulee talviinen sää. Mitä silloin kannattaa pukeutua, miten kannattaa valmistautua talveen? Ensimmäisenä aina kerron teille lyhyesti talven tulosta, eli talven säähän on lunta, liukkautta, märkää ja myös loskakeliä on tulossa. Sitten eli talvivaaroista kerron teille sen verran, että talvellahan sataa paljon lunta ja on myös pakkasta, eli liukkaat kelit tulevat ja silloin pitää muistaa laittaa nastakengät jalkaan, ettei liukastu tuolla ulkona, ulkona. Eli silloin kun on pakkasta, niin on jääkelit. Eli jääkeli tarkoittaa, että on jäätä maassa, kaikkialla, portaissa, missä ikinä onkin, niin on jäätä ja lunta ja kaikkea. Niin kannattaa pitää talvivaatteet päällä, talvikengät, talvihousut, talvitakki, pitkähihaset paidat ja myös pitkät kalasarit on tärkeä osa sitä juttua. Sitten se oli K-Vlog, kiitos ja hyvää talvea kaikille. Niin muistakaa olla varovaisia kun lunta tulee. Ottakaa talvirenkaat mukaan, laittakaa ne autoon, eli renkaat vaihtoon ja nähdään seuraavalla videoblogilla. Se on moro!